Jostain syystä kortti ei toiminut siinä automaatilla suoraan tai siinä pumpulla. Parasta asiakaspalvelua, mitä ikinä on saanut. Jotenkin semmonen ennakkoluulo sitten ehkä on ollut. Toistaiseksi tämän reissun paras aamupala ja paras ateria ylipäätään. Nyt tässä sitten odotellaan parhaimmillaan vajaa 2 tuntia. Mä en tiedä mitä tässä tapahtui, ne kosti sen tällä tavalla. So whenever you turn on the car, you're gonna get this message. Paskasessa laatikossani veitset täällä. Joudutaan varmaan jonnekin puskaan heti ensimmäiseksi yöksi. Tää on ihan hirveässä kunnossa tää tie. Joku äkillinen mikä tulvavaara, hengenvaarallinen jossain tällä alueella. Onks meillä vähän liikaa noita herkkuja? Joku reilu $300. Hyvää huomenta. Se olisi vuokra-auton palautus ja sitten pakataan kamat, käydään aamupalalla, sitten tilataan varmaan Uberi taas ja lähdetään sinne matkailuauton vuokraamoon. Odotellaan siellä niin kauan, että saadaan sitten matkailuautot alle ja reissu pääsee alkamaan. Selvisi ilman navigaattoria tähän vuokraamon pihaan. Täytyy käydä vielä tankillakin tuossa välissä ja vähän vaikea oli arvioida, että kuinka paljon tähän tarvii laittaa bensaa, kun mittari oli vähän yli puoli tankkia ja sitten saman verran pitää olla kuin palauttaa. En halua yhtään ylimääräistä siihen ilmaiseksi antaa, niin mä laskeskelin, että noin reilu 2 gallonaa olisi kulutettu, mutta eihän se sitten riittänyt. Jostain syystä kortti ei toiminut siinä automaatilla suoraan tai siinä pumpulla, niin täytyy aina sisältä käydä ensin 10 prepaidia. Sitten kun se ei riittänytkään, niin mä kävin vielä 5 ja se on nyt just siinä, missä lähtiessä $15 maksoi tää ajelutella autolla ja itse auton vuokra oli joku reilu $50. Että paljon halvempi kuin esimerkiksi taksi tai Uberi sieltä lentokentältä tonne motellille. Nyt kello on tässä 20:08. Koitan päästä ensimmäisten joukossa tuohon palauttaa autoon. Mulla lähtisi heti bussi tosta takaisin motellille. Vähän kiirusaikataulu. Vuokra-auto saatu palautettua ja rehellisesti voin sanoa, että varmasti parasta asiakaspalvelua, mitä ikinä on saanut. Suosittelen. Sama kaveri otti auton vastaan ja kuka eilen luovutti, käsittämätön kaveri, kysyi vielä tuossa lopussa, että mitä mieltä olit asiakaspalvelusta. Mä sanoin, että tämä oli kyllä parasta mitä ikinä. Ja siinä sitten palattiin vielä ennen kuin mä lähdin ja käteltiin ja oli kyllä hieno kokemus. Melkein kyyneleen siinä vielä tirautin, että harvoin on näin hienoa asiakaspalvelua kyllä. Muutenkin ollut ihmiset tosi ystävällisiä täällä tähän asti ainakin. Et jännä kun yleensä odottaa, että täällä voisi olla vähän erilaista. Jotenkin semmonen ennakkoluulo sitten ehkä on ollut. Tähän asti ainakin ihmiset on ollut tosi ystävällisiä ja avuliaita. Ja täytyy tolle rentakaarille kyllä antaa poitsi. Täytyy käydä johonkin kirjoittaa arvostelua. Suosittelen. Nyt justeihin tuohon bussiin. Sen pitäisi tulla tuossa muutaman minuutin päästä. Näyttää tuossa etuajassa vielä. Meni aika kivasti. Oli ensimmäisenä ovenkahvassa. Bussin pitäisi tulla ihan näillä minuuteilla, niin pääsen tästä vielä sopivasti motellille. Jäin tuossa ajatuksissa ne 1 pysäkki liian aikaisin pois kyydistä. Ei tässä nyt tullut kuin muutama 100 metriä ylimääräistä kävelyä. Tietysti hokasin, että mehän vuokrataan samasta autovuokraamosta todennäköisesti auto vielä tuossa karavanreissun jälkeen. Niin saa nähdä vieläkö kaveri muistaa meikäläisen. Se oli siitäkin jännä asiakaspalvelija, että kun mä menin sinne eilen aamulla, sehän täyttyi se koko tila ihmisistä ja varmaan 10 asiakkaita siinä ja sitten vielä se otti puheluita vastaan siinä samaan aikaan, kun mun kanssa hoitin niitä asioita. Kyseli kaikkea, mihin ollaan menossa ja mitä tehdään ja sanoi, että meillä on tämmöinen reissu, että vuokrataan matkailuautoja, missä kaikkialla käydään. Niin se oikeasti pystyi kuuntelemaan, koska tänään se vielä muisti ihan kaikki. Se tunnisti minut ja muisti kaikki jutut, mitä me oltiin juteltu. Että siitäkin vielä niinku extra pointsit. Mutta nyt perhe pitäisi tulla tuolla jossain vastaan, niin me päästään tästä aamupalalle. Tässä on niinku varmaan 1 000 000 eri vaihtoehtoja, että saa nähdä mihin me päädytään. Kunhan ei nyt mäkkäriin mentä, se nyt alkaa riittää jo. Mutta katsotaan mitä keksitään. Nyt on syöty toistaiseksi tämän reissun paras aamupala ja paras ateria ylipäätään. Raisin... Mikä se oli? Case. Case. Mikä?
Cane's. Cane's. Chicken fingers. Raising Cane's Chicken Fingers. Joo. Aamut täällä onneksi ainakin vilposi tässä losissa. Eilen meinaa palo vähän nahka, vaikka laitettiin aurinkorasvaa, mutta sitä hikoili niin paljon, että se varmaan sitten edesauttoi siihen, että palo vähän tuo nahka. Nyt on vähän väsynyt olo. Se etsisi ottaa pienet päiväunet ja sitten lähdetään sinne vuokraamolle. Nyt on ympäri tilattu ja pitäisi tulla tuossa 7 minuutin kuluttua. Ja tällä kertaa me tsempataan kaikki laukut siihen taksin kyytiin. Saatiin kaikki matkalaukut tällä kertaa kyytiin ja nyt olemme saapuneet tähän Cruise Americalle. Tuolla näkyy paljonkin matkailuautoja, että mikäli ja sitten noista on meidän. Meillähän on se varsinainen aika vasta kello 1, mutta mä lähden kohta tonne jo katsomaan, jos saisi tehtyä ainakin selvitykset aikaisemmin. Sitten jos vaikka saisikin auto aikaisemmin. Joo, jos mä olisin eilen soittanut tänne, niin sit mä olisi saatu aikaisemmin toi auto. Mutta kun eilen piti kyllä soittaa, mutta ei sitä vaan ehtinyt sitten. Me oltiin ruuhkassa siellä losissa siinä 2-3 paikkeilla ja sitten mä ajattelin, että mä soitan ennen 5, kun päästään motellille. Mutta eihän me sitten ehitty, piti lähteä uimaan ja sitten se soittaminen unohtui. Nyt tässä sitten odotellaan parhaimmillaan vajaa 2 tuntia. Että heti kun auto valmistuu, niin päästään lähtemään. Begin by opening the larger dump valve. This releases sewage from the black water tank. Once the black water tank is empty, open the smaller valve to release. Ei mennyt ihan putkeen. Odotettiin 6 tuntia, että saatiin auto. Mä en tiedä mitä tässä tapahtui ja lopulta kun mä tuossa kysyin, niin se vaihtoi toiseen auton. Tää ei ollut alun perin tämäkään meille, vaikka meille luvattiin jo edellisen kerran 2 tuntia sitten, että meidän auto on niinku ihan just tässä. Ja tää auto tuli silloin. Mä ajattelin, että tää on meidän, mutta ei, tämän jälkeen tuli 3 tämmöistä isoa, ne on lähtenyt ja me nyt saatiin tää sitten jollain ihme vaihdolla ja en tiedä mitä tässä tapahtui. Mutta tää on niinku tavallaan meidän moka. Me en olisi eilen soittaa tänne. Se vaan jäi sitten tekemättä. Niin ne kosti sen tällä tavalla. Nyt meillä vähän suunnitelmat muuttuu. Päästään ehkä kohta matkaa ja ajetaan tonne Walmarttiin ostoksille ja sitten katsotaan mihin me päästään yöksi. Päästäänkö mihinkään? Silloin kun tää lähtö meni näin myöhään, niin täällä on vielä järjettömät ruuhkat. Me ei päästä koko Los Angelesista varmaan mihinkään. Ja nyt me säästetään aikaa, että me ei ehdä täällä laittaa mitään näitä tavaroita, vaan me lähdetään suoraan ajamaan. Otetaanko tää sisälle? First time, yeah. Did you watch the video? Yes. Same thing from the video. You're covered for all the damages. So I'm gonna mark them down anyways. And just go over everything. Same thing from the video. Yeah. Propane. Just leave it open all the time for the fridge. Only close it when you're getting gas. Like that. Always open. Yeah. Where we store the water hose. Yeah. There's extra space and it does lock if you put anything. To the other side. And any like small damage is normal wear and tear. Big stuff like that I'm gonna mark down. That's black water. Yeah, black water. So it's showing a third, but that's just because they dumped it. Oh, So okay. usually tissue or something on the sensor. But I'll mark Okay. it down in case. So that's fresh for the full, yeah, battery. Okay, and this is the propane.
propane. It doesn't do anything. Okay, and here's the water heater and water pump. And generator. Like hold it down. Hold stop. Like, Ah, okay. And then stop here. yeah. Great. You got the fridge right here. It should be cold already. Yeah, Yeah, seems to cool. be. And then will you have hookups at any point, or will it just be propane? I think we have hookups, so yeah. So when you do, if you want to save some propane, you can switch the mode. Switch it from this water droplet to the plug-in. Okay, yeah, So for now, since you just have propane, just leave it how it is. yeah, sure. And then if you ever see that red light or hear it beeping, just turn it off, turn it back on. Okay. Yeah. Questions? Or anything? Any questions? No. That's about it. I'm just gonna come around and then I'll show Okay. you the gas lever. Yeah. See, it's a half tank of gas. So we'll mark it less. So return it at this level. Don't bring it back full because they don't refund. And if it's less, they charge $10 per gallon. So return it at 3/8. Okay. And you're covered for all chips and cracks, but I'm gonna mark them down. That's about it. I just would need initials right here, there, and then signature and date. Okay, and then another thing forgot to mention for this unit, the sensors for the tires they're faulty. That's why they're not reading. So whenever you turn on the car, you're gonna get this message. Tire pressure sensor fault. So Okay. that doesn't mean the air is low. It's just the sensors themselves. They're faulty. They're not communicating well with the Okay. system. So that's the reason you're gonna see that. But if you like, I could bring the pressure checker. But all the tires are good. If here, so they're all. Yeah, But, I guess yeah, that's okay. Yeah, it's just the sensor itself is Yeah. not working right now. But Okay, this is your copy. thank you. I'll leave the keys here, and you're all good to go. Yeah. The only thing we do need before you leave is the box. Okay, So the kitchen, like pans, you just take them out, just return the box, and Okay. then I'll be back with your chair. okay, thank you. Meillä oli se meidän matkailuauto. Tää on niinku vähän pitempi, mutta siis tää on aika paljon leveämpi. Tässä on ihan älyttömästi tilaa, jos vertaa siihen. Meidän pitää tyhjentää vielä tää. Mä nyt heitän nää jonnekin nyt sitten vaan. Tällä voit suodattaa kahvis sitten. Paskasessa laatikossa niin veitset täällä. Mutta ei anneta häiritä. Se tuo meille vielä retkituolit tuolta. Just 5, right? Yeah, 5, okay. And I brought this, I don't know if you want to put it on the steps. Yeah, thank you, yeah. Siihen voi pyyhkiä kengät. Tarvitaan tuohon puhelimelle ostaa joku teline, että saa tuon navigaattori. Vähän hankala tossa toi. Mutta nyt yritetään lähteä Walmarttiin. Täällä on vaan ruuhkat lisääntynyt. Silloin jos päästy heti lähteen 6 tuntia sitten, jos päästy sinne 40 minuutissa. Nyt näyttää tunti 40. Että saa nyt nähdä. Joudutaan varmaan jonnekin puskaa heti ensimmäiseksi yöksi. Meidän piti alkuperäinen suunnitelma, että me olisi päästy Barstowiin yöksi. Mutta nyt ei sitten päästä. Sä joudut vesisateessa sitten opastaan, kun peruutet, jos me joudutaan peruuttaa. Lähdetään nyt ajelemaan tästä Walmarttiin sitten. Bensakoneautomaatti. Tossa just laski, että 5 USB-ulostuloa saadaan ladattua. Puhelimet kaikille ajoaikana. Kivat ruuhkat on. Kyllä tässä varmaan hetki menee, kun tähän tottuu. Niin, tosiaan tää sadekin tuli vielä tähän ja ukonilma. Se pitäisi helpottaa sitten, kun pääsis vaan pois LAsta, mutta voi olla, että me nyt ei tänään päästä vielä. Kello on nyt 5, meillä menee 1,5 tuntia ainakin Walmarttiin, se olisi 6:30, siellä menee varmaan joku tunti. Tarvitaan ruokaa, että me saadaan iltapalaa ja aamupalaa. Tää on ihan tukos. Kyllä se tästä sitten helpottaa, kun päästään tosiaan täältä suuresta kaupungista pois ja matkanteko alkaa sitten tuolla, niin eiköhän me sitten saada ihan rauhassa ajella.
Tää on varmaan tää alku vaan nyt tätä. Täytyy vaan niellä tää paha olo nyt pois ja ajatellaan, että tää tästä vaan paranee. Tää on vähän niinku tämmönen laiva, joka keinuu vaan täällä. Kauheita ryskettä pitää heti, jos on vähänkin töyssyjä. Kyllä on vähän totuttelua tähän. Onneksi täällä on muillakin isoja autoja, niin tää niinku menee täällä seassa sitten ihan kivasti. Koko ajan vaan lisääntyy tuo aika. 1,5 tuntia vieläkin. 67 kilometriä. Täytyy muuten ennakoida tää sitten, kun tullaan joskus takaisinpäin. Meidän pitää kello 11 olla, tai ennen kello 11 vuokraamassa, muuten ne laskuttaa sitä vähän lisää. Kääntyminen on tosi jännä, että tää niinku, jotenkin tuo ohjaus on vähän omituinen, että jos meinaa niinku, mennään vähän niinku puskia yliväkisin. Ja sitten jos on uria, niin tosi uraherkkä. Pikkuhiljaa. On tää niinku aika hiljainen, mutta sitten pienikin töissä tulee, niin hirveä rymähdys saa. Mutta ei niinku moottoriääntä tämmöisillä matalilla kierroksilla kuulu tähän ohjaamaan. Tuntuisi, että vauhti vähän kiihtyy ja toi Google Mapsin jälki muuttuu tommoseksi oranssiksi, se ei ole enää punaista. Että jos tää nyt vähän paremmin vetäisi, niin ei tää vielä tänään tonne Walmarttiin. Mulla on vähän haasteita pysyä nyt tässä kaistalla. Tää on ihan hirveessä kunnossa tää tie. Nyt muuttui siniseksi, että ainakin tällä tiepätkällä niin olisi ruuhka nyt sitten ohi. Katsotaan nyt miten sitten tuolla edessäpäin. Käännytään seuraavalle. Tätä mennään 18 kilometriä ja sitten hypätään seuraavalle tielle. Ja näin. Saavuimme seuraavaan ruuhkaan. Saatiin kuitenkin tommonen muutaman kilometrin vetää ihan 60 mailia tunnissa. Vähän taas ruuhka helpottaa. 6 kilometrin päästä päästään tonne 5-7 tielle. Jos nyt sinne asti olisi edes tätä kovempaa vauhtia. Tässä alkaa olla vähän jo nälkä. Meillä on jääkaappi tyhjä. Mutta aika hyvin vetää nyt tossa, niin kuin näette. Päästiin 3 kilometriä vauhdilla ja sitten taas vähän hidastuu. Mutta nämä tiet, nämä on siis ihan hirveässä kunnossa täällä nämä moottoritiet. Tässä on tehty vielä niinku pinnoite sille, että meillä menee toi vasenrengas tuolla niinku tommosessa vanhalla pinnalla ihan hirveätä möykkyä ja sitten tää oikea rengas menee vähän uudemmalla pinnalla. Tää on niinku ihan, mä en ymmärrä mikä tää on tää juttu. Toivottavasti pian päästäis täältä pois. 2 kilsan päästä nyt lähdetään. Meidän pitää varmaan ehkä vaihtaa kohta kaistaa. Tuossa vieressä olisikin parempi kaista. Pitäisiköhän mennä siihen jo valmiiksi. Mä laitan vilikun tuohon. Jospa tämä nyt veisi meidät vapauteen. No niin, päästiin 57 tielle tästä pomona. Nyt näyttäisi, että ruuhka olisi taas vähäksi aikaa ohi. Siellä näkyy vähän jo vuoriakin. Tänään on ollut tämmönen vähän vilpoisempi päivä, että ei ollut semmoista 20. Täytyy nyt nauttia, nimittäin vähän siltä näyttäisi, että huomisesta alkaen sitten ei taideta alle 30 päästä, että näet lupailee niin kuin yli 30 tonne, minne ollaan menossa. Saa nähdä. Tätä nyt vedetään 20 kilsaa sitten.
20 kilometriä vielä ja taas on vähän ruuhkaa. Alkaa jo tottua tähän ajamiseen kuitenkin. Kyllä kai tällä nyt menee sitten nämä ajelut. Peilit on minusta hyvät. Näkee kyllä hyvin. Me tässä jo yli tunti ajettu. Mitä se näyttää? Meillä oli 26 minuuttia. Jos me oltais ennen 7 tuolla Walmartissa, jos me sieltä tunnissa selvittäis, niin päästäis 8 syömään iltapala. Sitten pitäis löytää joku nukkumapaikka. Varmaan johonkin puskaan. Puskaparkkiin kai sitten. Ei me oikein mihinkään leirintäalueelle enää tähän aikaan lähdetä turhaan. Tuleepa testattua sitten noin suihkut. Tai suihku ja vessa. – 13 kilometriä vielä. On tää tämmöstä. Aurinko tuolla alkaa paistelee. Nyt en muista yhtä, että mihin aikaan meillä tuli pimeät. Jos ennen pimeätä löytäis nukkumapaikan. Poitsun puhelimeen tuli just joku äkillinen tulvavaara, kun se oli, että hengenvaarallinen jossain tällä alueella, että ei saa, mitä sinulle, että ei saa liikkua, ellei sinulla ole evakuointikäskyä tai jos olet karkumatkalla, mikä se oli? Että en sitten tiedä. Joudutaanko tässä vielä johonkin tulvaan kohta? 65 mailia on tässä toi nopeusrajoitus ja josko ne ruuhkat oli nyt sitten siinä, toivottavasti. Voi että kun nyt on 10 kilsaa kun sais ajaa tästä, niin sitten oltais perillä. Aika-arvio näyttää 8 minuuttia, niin eikö se silloin pidä aika hyvin paikkansa? Toivotaan näin. On kyllä komeet maisemat. Harmi ettei näy siihen kameraan. Se tuli aika vauhdilla toi loppupätkä sitten. Siellä näkyy jo meillä Walmartin kyltti. Ja just punaisiin sit kuitenkin. Vertical clearance 15 jalkaa. Onhan tää nyt alle 15 jalkaa. Eikö täällä ole joku 12 jalkaa? Mitä tää on? Korkea. Mä edes muista. Pitäis varmaan katsoa, että kuinka korkea tää on. Kohtaan se nähdään, että jääkö meillä ilmastointilaitteet tuohon tielle. Sitten jätetään ne vaan siihen. Hipsitään pois eikä puhuta niin. Ei haittaa vaikka vähän kuuma tulee. Sitten jos saatais tää ja kottero johonkin parkkiin, tänne mahdollisimman kauas. Mitä se siellä tuli? Siellä on joku takana. Joku mummo tuolla pyörissä. Eikö se ole hyvä siinä? Nyt lähdetään sitten ostaa meille. Mistä tää saa tää käsiä? Tuolta. Lähdetään ostaa meille ruokaa. Jännä, että tuossa autossa ei ole edes keskuslukitusta. Rupesin miettimään, että onko se oikeasti jostain 80-luvulta. Ei siellä kuitenkaan ollut ajettu kuin 56 000 mailia, että vois kuvitella, että se nyt ei yli 10 vuotta vanha ainakaan olisi. Saa nähdä, miten onnistuu kuvata tuolla Walmartissa, mutta yritetään salaa sielläkin vähän kuvailla.
jos tänään tekisi hamppareita, otettiin tommosia pihviä, mitä vaan paistaa, ja sitten vähän tämmöistä BBQ-kastiketta ynnä muuta, majoneesia ja sitten vähän juustoa. Onko meillä vähän liikaa noita herkkuja? Ei. Tää? Ei. Täällä on jo pimeätä ulkona, kun me käytiin kaupassa. Niin vähän venähti, kun pitää yrittää niin ostaa kerralla kaikki perustarvikkeita koko kuukaudeksi ja sitten kaikkea muuta siihen päälle. Mitä nämä maksaa? Joku reilu $300. No. Totes siinä se kuitin tarkasti, että kuka nämä kaikki maksaa. Nyt lähti kärryt. Muutaman kilometrin päähän yöksi. Mä en tiedä, saako tähän jäädä. Kun saadaan nää nyt autoon, niin täytyy katsoa, mihin tässä mennään nukkumaan. Mitä se kellokin on? Se on 10:09. Meni kyllä niin myöhäiseen tää homma. Siitä sitten lappamaan sisään. Miten tää toimii? Eka pitää avata lukko. Ei tää aukea. Tää on jotenkin omituinen tää systeemi. Me en osaa käyttää. No niin, lappakahan sisään sitten. Kamat on autossa ja tossa just kun rupesin katsoa, että mihin mennään yöksi, niin mulla on tommonen Dyrt-applikaatio, mikä tuli kuukaudeksi ilmaiseksi tän, tai niinku Cruise America sponsoroi kuukaudeksi ilmaiseksi. Niin se aukasi napin, niin se ilmoitti, että näyttää, että olet leiriytynyt. Selvisi, että tässähän voi tässä Walmartin pihalla viettää yö, niin mepä jäädään sitten tähän ja huomenna suunnataan sitten tonne, mikäs me meni, Barstoviin lähdetään huomenna tästä sitten. Route 66 olisi tarkoitus myös siinä ajalla jo. Matkalaukut jäi purkamatta, ne on tuolla takana. Petivaatteet on laittamatta. Me säästettiin vähän niin kuin lähdössä, että päästään nopeasti eteenpäin. Mutta no, päästiinhän me nopeasti. Mutta nyt on jo nukkumaan minun aika. Koitetaan tuossa vähän syödä iltapalaa ja sitten laitetaan nukkumaan. Huomenna seikkailut siis jatkuu. Ei muuta kuin hyvää yötä. Yksi mies voi saada aikaan muutoksen Hese. Hese Tuppe, yksinäinen ristiretkeläinen vaarallisessa maailmassa, Ritari S:n maailmassa. Ja tulee olemaan kuuma. On tää vaan hieno. Kyllä ne äkkiä vaan haehtuu ne alun vastoinkäymiset. Täältä jostakin löytyi Suomen lippu, mutta on pakko mennä kuvaamaan. Ajateltiin, että jos me oltais täällä muutama yön kummituskaupunki. Täällä on mennään aika kuuma. Nyt on kaivos nähty. Ihan ei ole yhtä hyvä kuin erässä toisessa paikassa. Tupakasytyti ei jostain syystä toimi. Kyllä mä oon hyvä. Barstow, Road 66. Nää on kivoja kyllä nää 66 kaupungit. Ihan mukava oleinen paikka. Tässä on uima-allas ja kaikki.